Kato, hei, otapa vähän, näytetään niitä. Katsokahan vähän sitten. Mestari työtyy. Niin, katsotaanpa, kun siellä on lapsia. Muinen päivä. Matti koita. Joo, kaupunki koita. Katohan, Heikki, miten kaverikossa saa lyö. Kyllä. Onpa ihan myötä. Heti saa Heikki palata tästä vähän kiinni. Se luo tänne päin. Todella hyviä lukkeita. Tässä näkyy hyvin, toi, että kaveri saa oikein kuulla. Niin. Mistähän pääsi Suomeen tuommoisia miehiä tuolla? Vielä se loppuisi. Olemme saaneet kaupungin. Onneksi me saamme kaupungin Suomeen. Ja tässä esityksessä on tarkoitus vaan näyttää tämän hirveän toimintamekanismin. Mutta kyllä se on ennen kaikenlaista, että kokemusta on. Minkälaista kokemusta haluaisit? Mistäs päin Suomeen siellä oli? Nurmijärvellä. Maalta tietysti. Kauhean karja. No niin, oo hirmuinen karja. Sanoit esille, että kauppaa tekemään. Maailman mehkeitä, niitä kolhia, mehkeä, ne säännöjä. Tässä on muuta kuin varre päästä kiinni ja nosta tämän ylös tällä, niin se kädet olipa ota koko mehun ja minkä on jossa autossa on vettä. Joo. Ala pois. Täällä pääsee ainoa osasto, josta pääsee asiakkaat itse kokeilemaan. Yleensä pääsee kokeilemaan suoritus.
Se tekee täysin automaattisesti itse sen.